Messa di Gloria kuulostaa kuitenkin jo monin paikoin aivan oopperalta, ja se jäikin Puccinin viimeiseksi kirkkoteokseksi. Tämä Messa di Gloria päättää nyt alkavan Euroradiokonsertin, jossa Paolo Arrivabene johtaa Ranskan kansallisorkesteria. Konsertin toimittaa Kaisa Joustie. Tämän iltaisen Euroradiokonsertin alkupuoli vierähtää orkesterimusiikin parissa, ja illan huipennuksessa orkesterin seuraan liittyvät vielä 2 laulusolistia ja kuoro. Pääsemme seuraamaan Ranskan kansallisorkesterin konserttia viime vuoden lokakuulta Pariisin Champs-Élysées-teatterissa. Illan ohjelma rakentuu Giacomo Puccinin ja Richard Wagnerin musiikista. Konsertin avaa Puccinin orkesteriteos Capriccio Sinfonico, sitä seuraa Richard Wagnerin sinfoninen runo Siegfried Idylli, ja konsertin päättää Puccinin upea, musiikillisesti jo hyvinkin paljon. Sillanpää, Juha Tapio ja Eppuno. Kansanvalinta. Tee illan soittolista osoitteessa iskelma.fi/kansanvalinta. Iskelmä. Menneisyyden vangit mukana Iskelmä keskiviikko risteilyllä aikaa. Mitä eroa on 16 ja vuoden 76 keikkabussilla? Tästä kohtataan Hurricanesia.